Kohtalaisesti laitetulla E91, vaikkakin öljy onkin, niin hienosti Kuvi näkyy palaavan, tulee savua muuta kuin Mako putkesta, niin täysin vakio-ohjelman todennäköisesti 2 DPS peräkkäin siellä ja 5 katalysaattoria putkessa. Paremmat reaktiot, oi, kyllä savua tulee rikkaasta putkesta. Paremmat reaktiot on numero 1, 1.215, numero 2, 1.58. Ja laitteella rata numero 1, Joonas Vespinen, 5.25, E60 LCI-läinen. Lähtee komeasti viivaan. 1.1, rata 2, 1.8. Reaktiot rata 1, 1, rata 2. Mystisen tiimin vasta tänne on tullut sisään ajamaan noilla moottoreilla.